lähellä Jeesusta, hän pieneksi tulla saa. Ei tarvitse mainetta kunniaa, ei korkeaa asemaa. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Tervetuloa Kotisohvalla ohjelmaan. Vieressäni istuu Kaisa Kataja. ja minä olen Maarit Lehtola. Me jutellaan hengellisistä asioista, ja mitkä on joillekin outoja. Meillä on kyllä tämä luterilaisen kirkon kääntämä raamattu. Mikäs vuosi sulla on siinä? Tämä on kirkolliskokouksen vuonna 1933. Tämä vanha testamentti otettu käyttöön ja uusi testamentti 1938 otettu käyttöön. Joo, ja mulla on Suomen evankelis-luterilaisen kirkon kirkolliskokouksen vuonna 1992 vuonna otettu käyttöön. Että nämä on vähän eri vuosina ja saattaa vähän olla jotkut sanonnat vähän eri lailla tai eri järjestyksessä käännettynä. Joillekin nämä hengelliset asiat on outoja, mikä on mun mielestä ihan ymmärrettävää. Ja kun on lapsesta asti tottunut määrättyihin asioihin, niin ja sitten sulle aletaankin puhua jotakin muuta, vaikka niin kuin raamatusta, niin ei sitä meinaa heti oikein uskoa. Se ei ole itse lukenut raamattua, niin kuin monillakin tahtoo olla, että se on siellä kirjahyllys tai ei ole ollenkaan. Muslimeillahan on oma kirja Korani, jota pidetään Allahin Muhammedille ilmoittamana sanana. Tai sitten Jehovan todistajilla on Jehova Jumala. Hän on ainoa kaikkivaltias ja Jeesus on häntä alempi. Ja siksi ehkä kun nämä asiat on vähän outoja, niin jotkut ajattelevat, että meilläkin on joku eri kirja kuin mihinkä on totuttu. Ja kyllähän niitä niin kuin meitä uskovia on ihmetelty ja se on ihan tosiaan ymmärrettävä asia. Mutta me halutaan tuoda nyt meidän oman ymmärryksen mukaan, mitä me ollaan niin kuin raamatusta saatu. Elikkä voisitko sä Kaisa kertoa, sä oot tullut uskoon? Minä olen tullut vuonna 1969, 27.7. olen jättäytynyt oikein tietoisesti. Mutta Jumala veti minua puolensa jo sieltä rippikoulusta. Mä olin Karstulassa, se oli tytöille se viikko, niin rippikouluviikko. Ja siellä se sana kosketti minua. Siellä oli semmoinen, niin kuin tänä päivänä varmaan sanotaan, isosena, Alma Saari. Ja hän panosti meihin kyllä. Ja sitten me päätettiin, meitä oli useampi tyttö. Jumala veti todella pyhähenkensä kautta meitä puoleensa. Ja me yksi yö sitten tuonne puolelle yölle mietittiin, että miten me uskallettaisiin mennä sinne Almasaaren ovelle, että me mentäisiin sinne ja koputettaisiin hänen ja herätettäisiin, ja että hän rukoilisi meidän puolesta, että me saataisiin niin kuin antaa elämä Jeesukselle. No me mentiin sinne oven taakse, mutta meillä ei ollut kellään rohkeutta sitten, joka olisi kolkuttanut sitä ovea. Ja se jäi sillä kertaa sitten, mutta sieltä jäi
siemen itämä, joka iti. Sitten, että mä oon ollut naimisissa ja mulla on ollut jo lapsiakin ja pieniä ja silloin sitten minä näin unen. Tämä vaivasi mua tämä uskon asia hyvinkin paljon ja kadehdin niitä, jotka oli uskossa ja sitten minä vaan tein semmoisen järjellisen päätöksen, että sen unen jälkeen, kun minulle yöllä unissa tuli, niin kuin Jeesus olisi tullut aasin kanssa hiekka erämaassa mua vastaan. Ja silloin minä koin niin vahvasti sen, että nyt Jumala haluaa vetää minua puoleensa tosi väkevästi. Ja mä niin kuin muistasin, että mä oon siinä yöllä siinä unessa jo päättänyt, että nyt minä niin kuin oikein jättäydyn, että Herra, tässä minä oon. Mutta sitten minun mieheni vanhemmat oli uskovaisia ja heidän kotiin sitten illalla seuraavana iltana pyydettiin. Sinne tuli yksi vanhimmiston veli vaimonsa kanssa, kun he olivat tuttuja jo olleet kauan keskenään, niin he tulivat sinne ja hyvin yksinkertaisesti me keskusteltiin siinä, että mä haluan jättää elämäni Jeesukselle ja tulla uskoon ja siihen minä polvistun sohvan viereen ja he laski käteensä minun päälle ja siunasivat minut siinä. Ja silloin minä olen jättänyt elämäni Jumalan käsiin. Kyllä. Muistat sen vielä tänäänkin? Muistan. Joo, vaikka siitä on niin pitkä aika. Siitä on vähän aikaa. Joo. No sä sanoit tuossa, että Jeesus kolkutti sun ovelle, niin täällä Raamatussakin puhutaan, että minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Sen, joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittoni jälkeen asettunut isäni kanssa hänen valtaistuimelleen. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Raamattuhan käyttää tästä kuvakieltä paljon, mutta ne monetkin asiat sitten ymmärtää, kun tulee itse henkilökohtaisesti uskoon. Ja se, että Herra ei tule väkisellä. Kyllä. Se ei tule väkisellä, vaan se odottaa, että meiltä sitä suostumusta. Kyllä. Että hän vetää rakkauden kautta ja monesti monet eri asiat vetää meitä niin kuin Jumalan puoleen. Kyllä. Että kyllä mä niin kuin, mulle tulosi sieltä, kun ennen lapsena oltiin, vaikka oltiin niin kuin kirkossa jouluaamuna, mentiin aikaisten kirkkoon. Ja siellä mulle jäi niin kuin semmoinen lämmin tunne siitä sanasta, että vaikka oli lapsi, niin kyllä siitä aina jää. Kyllä. Siitä jää ja sitten siellä sai vaikka nukkua sitten välissä ja sitten taas herätä siihen, että mulle on jäänyt jotenkin niin kuin semmoinen, että Jumala on rakkaus. Kyllä. Sama mullakin. Vaikka on vaikeita asioita ja vaikeaa ollut, monta vaikeaa, mutta se, että kuitenkin se on ollut rakkaus ja eri tilanteissa se on niin ihmeellisellä tavalla ilmestynyt, vaikka ei sitä ole niin kuin nähnyt näin silmillään, mutta sen on tuntenut sisimmässään. Kyllä, kyllä. Siinä se onkin. Että se on vaan niin ihmeellistä, että
Ja yhtäkkiä joku oivallus, joku ajatus tulee. Ja kyllä sinne ristijuurelle on ollut monta kertaa näin jo vuosien aikana kuitenkin asiaa. Ettei se ole vaan ollut se, että silloin kun olet polvistunut, niin on saanut polvistua monta kertaa siihen Herran eteen, että Herra armahda ja auta. Kyllä. Joo, kyllä. Joo, totta. Meillä uskovillakin on murheita ja asioita, että on tarve pyytää, että Jeesus auta, että mä en nyt tässä asiassa pysty enkä pärjää, että Jeesus johdata sinä ja sitten Jumalalta saa voimaa monesti niissä vaikeissa asioissa. Täydellisiähän me ei olla, mutta armahdettuja. Mä luen täältä Johanneksen evankeliumista 3. luku ja 3. jae. Jeesus vastasi hänelle, totisesti, totisesti, jos ihminen ei synny uudesti ylhäältä, hän ei pääse näkemään Jumalan valtakuntaa. Nikodemus kysyi, miten joku voisi vanhana syntyä? Miten joku voisi mennä takaisin äitinsä kohtuun ja syntyä toisen kerran? Jeesus vastasi, totisesti, totisesti, jos ihminen ei synny vedestä ja hengestä, hän ei pääse Jumalan valtakuntaan. Mikä on syntynyt lihasta on lihaa, mikä on syntynyt hengestä on henkeä. Älä kummeksu sitä, että sanon sinulle, teidän täytyy syntyä uudesti. Eli tämä ei ole mikään jälleen syntymistä, kuin joissakin uskonnoissa on, että synnytään kissaksi tai koiraksi. Mä en ole siihen perehtynyt, eli näihin eri uskontoihin voi perehtyä netin kautta. Kyllä. Joo. No, tämä oli tässä tällä kertaa ja kiitos kun olit mukana ja kiitos Kaisalle. Kiitos Maaritille. No niin, heippa! Hei! Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee.